נעצרת, ארץ חולנה, והשמש לה כדבש וחלב. Israelissa voit viettää sekä kaupunki- että rantalomaa, tutustua maan moninaisiin nähtävyyksiin, sen mielenkiintoiseen historiaan, rikkaaseen kulttuurielämään ja kauniiseen luontoon. Many people still think that Israel is oranges and maybe some camels. Israel on saanut kuivan erämaan kukoistamaan työllä ja hiellä. Israelin huima kehitys on herättänyt ulkopuolisissa sekä ihastusta että kateutta. Jerusalem on täynnä historiallisia nähtävyyksiä, mutta siellä voi tehdä myös hyviä ostoksia hienoissa liikekeskuksissa ja vanhan kaupungin itämaisissa basaareissa. Myös ruokapaikkoja löytyy moneen makuun. Lampaanlihan vartaat, falafel, humus ja pitaleipä ovat paikallisia herkkuja. Autiomaassa on elämyksiä ja tekemistä luultua enemmän. Erämaassa on ihanteelliset olosuhteet harrastaa muun muassa vuorikiipeilyä, lähteä vaellusreiteille tai erämaasafareille, ratsastaa kameleilla ja aaseilla sekä tutustua erämaan tarjoamiin nähtävyyksiin. Kuolleella merellä ilma on kuiva, puhdas, siitepölytön ja normaalia happirikkaampi. Kuolleelle merelle matkustaakin vuosittain tuhansia ihmisiä hoitamaan keuhko-, nivel- tai ihosairauksiaan ammattiavun turvin. Rauhallinen Kuolleenmeren alue on ihanteellinen paikka rentoutua, levätä ja hoitaa itseään. Negevin pääkaupungiksi kutsutulla Beershevalla, joka sijaitsee Kuolleelta mereltä länteen, on historiallinen yhteys Abrahamiin, Iisakiin ja Jaakobiin. Is on the really tip of the Red Sea here. What we do, we dive here every day. We go diving here in this area to the Coral Beach area. We dive very quietly, and the marine life can get close to us very much. Like barracudas in the night, you can find sometimes octopus, a lot of crabs, a lot of moray eels. Harrastusmahdollisuuksia löytyy muun muassa vesiurheilun, melonnan, luontovaelluksen tai maastopyöräilyn parista. Genesaretin järven yläpuolella kohoaa turvallisuusstrategisesti tärkeät Golanin kukkulat. Ylä-Galileassa yli kilometrin merenpinnan yläpuolella sijaitsee Saferin kaupunki, jonka puhdas ilma ja kauneus on houkutellut sinne asumaan erityisesti taiteilijoita. יש פה 36,656 מילים, 5 חומשי תורה. אני מאמין
באמונה שלמה בביאה המשיח אני מאמין, ואף על פי שיתממח עם כל זה החג אלוה, וכל יום שיבוא